kuullut, kun poliisit löysi kuolleen miehen Handelsbankenin edestä. Ne soitti sitten poliisiasemalle, että mekkat löydettiin kuollut mies täältä ja viiään tämä osuuspankin eteen. Vittu pojat! Aika paljon, kun poliisin kanssa on tehty paljon. Mä olen joutunut säveltämään semmoisen biisin kuin Seinäjoen poliisi. Mut on kahdesti viety kilvet pyörästä tänä kesänä ja toisella kertaa veivät minun omaa tekemät. Eikötkö huomaa, että on niin hyvin tehty vielä ja oikein maalikin pani kohdalleen. Poliisissa aina on ystävä. Minä niin rakastan liikkuvaa poliisia. Ne liikkuu joka paikassa. Niillä on hienoja vehkeitä ja moottoripyöriä. Moottoripyöriä ei ole onneksi tehty Audi-merkkisiä. Ne on yleensä BMW:tä. Kerran moottoripyörän poliisi pysäytti minut ja sanoi, että taidat olla pohjoisen sammaani miehiä, että hän jos sua sakottaa, niin hänelle ei lähde tieteen pemari käyntiin. Ei lähde, mä teen taikoja. Ne yrittää ajaa kännissä, älä aja kännissä. Liikkuva poliisi! Ei koskaan kaikki kesänä. Liikkuva poliisi! Mutta jos meet takapihalle ja vaikka rupeat kuselle pyörän vieleen, niin heti tulee liikkuva poliisi! Varmaan tulee liikkuva poliisi! Yrität kitaraa soittaa kadulla vähän niinku tuo Krautio tossa, mutta tulee ja liikkuva poliisi! Ja vittu se kitara liikkuva poliisi! Älä soita kadulla liikkuva poliisi! Sulla ei oo kilpiä pyörässä ja joka ton polkupyörä!